saa mä olla sun hauva. Kierriä lattialla kuin hullu. Ja silti paijat paikoisin ollu. Hölmö ja ihan mahdoton. Moikka! Jutellaanpa tällä kertaa vakavasta aiheesta, eli eheytymisterapiasta. Ja mä oon nyt pidemmän aikaa jo, siis useamman vuoden, niin puhunut siitä, että ensisijainen hoitomuoto transkokemukseen, eli siis sukupuolidysforiaan, pitäisi olla terapiahoito. Ja mä olin viikko sitten perjantaina niin Sannikka ja Ukkola-ohjelmassa, jossa mä mainitsin jälleen niin siitä, että miten transsukupuolisuutta pitäisi hoitaa terapialla. Niin nyt sitten yksi transsukupuolinen blokkari niin tarttui tähän aiheeseen ja kirjoitti pitkän tarinan hänen omista kokemuksista nyt tämmöisen niin kuin uskonnollisen eheytymisterapian kanssa. Ja tämä on nyt semmoinen kirjoitus, jota on nyt lähdetty netissä jakamaan. Ja ihmiset on nyt yhdistänyt tämän mun terapiajutun niin nyt tähän eheytymisterapiaan. Ja mä nyt keskustelen tällä videolla nyt vähän siitä, että niin kun, mitä tämä eheytymisterapia on ja miksi psykoterapia ei ole eheytymisterapiaa. Ja mä nyt oon yrittänyt nostattaa keskustelua siitä, että mikä trans on. Eli niin kun ihminen kokee, että hän on transsukupuolinen, eli perinteisen määritelmän mukaan siis hän kokee, että hän on vastakkaista sukupuolta. Nykyään tämäkin määritelmä on nyt niin kuin hämärtynyt ihan täysin, mutta siis tämä on sitä, mitä transsukupuolinen niin kuin on. Eli siis transsukupuolinen on henkilö, joka kokee olevansa vastakkaista sukupuolta. Ja hän kokee vakavaa ahdistusta, eli siis dysforiaa liittyen hänen sukupuoleen. Ja siksi transsukupuoliset on niin kuin, he kokee, että he ehdottomasti tarvitsee lääketieteellisiä transhoitoja, koska he ei muuten niin kuin selvii ilman niitä, että se on niin kuin ainoa keino lievittää tätä heidän ahdistusta. Mutta kun henkilö kokee, että hän on vastakkaista sukupuolta, niin mistä se tulee, se kokemus? Eli mikä trans on? Et kun me niin kuin, sanotaan, että joku henkilö on transsukupuolinen, niin mitä se tarkoittaa? Niin tästä on nyt niinku kaiken näköisiä teorioita olemassa, että jotkut sanoo, että transsukupuolisuus tarkoittaa sitä, että henkilöllä on vastakkaisen sukupuolen aivot, mutta tämä on niinku vain teoria. Ja lisäksi vaikka henkilöllä olisikin aivot jotakin muuta, niin se ei niinku vaikuta hänen muuhun kehoon. Elikkä kun me hoidetaan niinku transsukupuolisuutta, niin mitä me nyt niinku oikeasti hoidetaan? Ja nyt itse kukin saisi miettiä itsekseen, että mitä terapia on, mitä psykoterapia on ja mitä eheytymisterapia on. Et nyt se on niinku tosi valitettavaa, että kun joku esittää ajatuksen, että transsukupuolisuudesta olisikin mahdollista parantua. Eli siis kun mä sanon, että sun on mahdollista parantua transsukupuolisuudesta, niin mä tarkoitan, että sun on mahdollista päästä eroon sun transkokemuksesta. Eli siis sun on mahdollista hyväksyä sun keho. Ja nyt mä oon itse tämmönen ihminen. Ja tämmösiä ihmisiä on niin kuin muitakin paljon. Ja siis mä oon käynyt läpi sukupuolen vaihdoksen naisesta mieheksi, eli mulla oli todella paha dysforia. Ja mä koin, että niin kun ainoa keino nyt niin kun hoitaa tätä mun dysforia on käydä läpi sukupuolen vaihdos mieheksi, ja mä tein niin. Mutta sitten mä huomasin myöhemmin, että tää oli virhe, ja niin kun, nyt mä toivon, että mä olisin saanut sellaista terapiaa, jossa tätä mun niin kun sukupuoliongelmaa olisi jollakin tapaa pyritty käsittelemään ja kohtaamaan ja miettimään, että mistä se oikeasti tulee. Et mä oon niin kun jäänyt ikuisesti miettimään sitä, siis jo ennen kuin mä rupesin katumaan tätä hommaa, niin mä rupesin miettimään, että olisiko mun ollut mahdollista päästä eroon mun ahdistuksesta ilman transhoitoja. Ja mä oon käynyt siis leikkauksissa ja vetänyt hormoneja monta vuotta, niin mä jo vuosia sitten oon sanonut kaikille, että niin kun, jos henkilön on mahdollista olla menemättä transhoitoihin, että jos henkilön on mahdollista hyväksyä hänen biologinen sukupuoli edes kakistellen, niin se on pelkästään sen ihmisen oma etu.
Että on ihmisen oma etu, jos hän voi välttyä kaikilta transhoidoilta. Eli onko meidän, olisiko meidän mahdollista kehittää semmoinen terapia, jolla ihminen voitaisiin niin kuin ohjata käsittelemään asioita niin, että lopputuloksena hän pystyisi hyväksymään hänen biologisen sukupuolen. Eli miten tämä nyt sitten eroaa tällaisesta niin kuin eheytymisterapiasta? Ja nykyään on transkeskustelussa ja muussakin keskustelussa on joitakin sellaisia termejä ja ilmaisuja, joilla on niin voimakas negatiivinen lataus, että ihmiset reagoi niihin niin kuin tosi voimakkaalla tunteella ja sen jälkeen koko keskustelu niin kuin vääristyy. Ja nyt niin kuin sanat eheytyminen ja eheytymisterapia on nyt tämmöisiä sanoja, joihin niin kuin ihmiset reagoi tosi voimakkaasti. Ja nyt kun joku sanoo, että transsukupuolisuutta pitäisi pyrkiä hoitamaan terapialla, niin nyt niin kuin ihmisten päästä tulee heti ding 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 ding, että niin kuin tämä tyyppi pitäisi laittaa eheytymisterapiaan. Mutta kun se ei ole sama asia. Ja mä nyt viittasin tähän tämän yhden transsukupuolisen blokkarin kirjoituksen eheytymisterapiasta, niin mä linkkaan sen nyt tuohon alas. Ja siis se oli tosi rankka kertomus, ja nyt mitä hän nyt tuossa kertomuksessa kuvaili, niin ei missään tapauksessa ole sitä, että mitä mä tarkoitin terapialla. Eli eheytymisterapiahan on siis tämmöistä niin kuin uskonnollista, ei sitä voi oikein edes sanoa terapiaksi, koska siis tämmöinen niin kuin tieteeseen ja tutkimustietoon perustuva psykoterapia on täysin eri asia kuin, niin kuin tämmöinen uskonnollinen, mikä uskomushoito, muuttumishoito. Että niin kuin nämä asiat on kaksi niin eri asiaa, että niin kuin niistä ei voi puhua samassa lauseessa, että niitä ei niin kuin voi verrata toisiinsa. Ja nyt tämä uskonnollinen eheytymisterapiahan on siis, se on asenteellista. Eli niin kuin siinä on lähtökohtana se, että sulla on joku asia, joka on niin kuin paha. Se on niin kuin moraalisesti väärin ja sun pitäisi päästä siitä pois. Ja eli niin kuin siinä otetaan kantaa asioihin semmoisella moraalisella tasolla. Eli siinä niin kuin arvotetaan asioita ja ilmiöitä ja ihmisiä ja ihmisten persoonaa ja ihmisten persoonallisuuden piirteitä. Ja niin kuin jaotellaan, että joku asia on paha tai väärä. Ja joku asia on niin kuin hyvä ja oikein, ja nyt niin kuin siitä pahasta ja väärästä asiasta niin kuin pitäisi päästä eroon, ja sun pitäisi saavuttaa jotakin muuta, joka nyt on niin kuin oikein. Ja siis tämmöinen niin kuin, psykoterapiahan on neutraalia, eli niin kuin siinä ei oteta sillain moraalisesti kantaa yhtään mihinkään, vaan siinä niin kuin ohjataan ihmistä tarkastelemaan asioita erilaisista näkökulmista. Eli siis siinä ei pyritä niin kuin muuttamaan ihmistä, vaan häntä ohjataan käsittelemään asioita, jotta hän saisi asioista lisää ymmärtämystä ja niiden niin kuin kautta hän olisi vähemmän niin kuin ahdistunut. Eli jos ihminen nyt tämmöisen niin kuin psykoterapian kautta eheytyy jostakin, niin korkeintaan ahdistuksesta. Ja nyt tämmöisessä niin kuin uskonnollisessa eheytymisterapiassa, niin siinähän niin kuin tosi voimakkaasti tuomitaan ihminen. Ja mulla itselläni on mun niin kuin homoseksuaalisuuteen liittyen niin kokemusta nyt uskonnosta, ja vain hyvin lyhyt altistuminen niin riitti traumatisoimaan mut niin pahasti, että mä oon tarvinnut terapiaa siihen. Ja mä voin vaan kuvitella, että mitä tää tämmönen vastaava tekee lapselle tai teinille. Ja mä tiedän, että jotkut ihmiset on niinku tämmösten niinku uskonnollisten juttujen kautta traumatisoitunut niin pahasti, että he on niinku tarvinnut vuosikausien niin terapiatyöskentely, jotta he on parantunut niistä traumoista. Eli niinku nyt tämmönen tämä tämmöinen niin kuin uskonnollinen meininki ei auttanut heitä yhtään mitenkään, vaan se pahensi asioita. Ja nyt tämä, mitä tämä yksi blokkari kertoi tässä hänen tarinassa, niin se on niin kuin juuri tätä. Eli niin kuin se, että näitä tämmöisiä hoitoja on niin kuin sanottu ihmisoikeuksien vastaisiksi ja julmiksi, niin no, sitä ne nyt onkin. Ja näiden nyt on sitten vissiin todettu olevan erittäin tehottomia. Kun no, ei ne niin kuin perustu mihinkään niin kuin tieteelliseen tietoon, vaan ne nyt on lähinnä tämmöistä niin kuin moraalista painostusta.
lähinnä. Eli kun mä sanon, että meidän pitäisi kehittää nyt tämmöistä niin kuin terapiahoitoa, transsukupuolisuuden hoitoa, niin mitä mä nyt oikeastaan tarkoitan sillä? Niin mä nyt tässä pikkasen selitän, että miten, tai niin kuin minkälaista mun tämä niin kuin psykoterapia on ollut. Ja mä nyt käyn tässä nyt läpi joitakin semmoisia esimerkkejä siitä, että miten niin kuin mua on ohjattu terapiassa käsittelemään asioita. Eli se niin kuin terapiatyöskentely, mitä mä oon tehnyt nyt näiden mun omien ikävien asioiden tiimoilta, niin siellä niin kuin terapeutti on ohjannut mua niin kuin ymmärtämään mun omia tuntemuksia, mun omia kokemuksia ja myös niin kuin muiden ihmisten tunteita ja kokemuksia. Ja hän on opettanut mulle keinoja, että miten hallita ahdistusta. Ja nyt tämän terapiatyöskentelyn kautta mä oon niin kuin oppinut ymmärtämään paremmin itseäni ja mun kokemuksia, että mistä mun kaikki niin kuin ikävät kokemukset tai mun ikävät tunteet on tullut. Ja vastaavasti se on ohjannut mua niin kuin ymmärtämään paremmin muita ihmisiä. Ja mä oon oppinut keinoja, että miten selvitä ahdistuneisuuden kanssa. Ja nyt näiden kautta mun ahdistus on huomattavasti vähentynyt. Ja mulla on niin kuin parempi olo. Jos mä nyt käyn läpi joitakin konkreettisia esimerkkejä, että mitä on tapahtunut, niin terapeutti sanoi esimerkiksi, että kun siis mulla oli joku tilanne, jonka mä koin niin kuin tosi ahdistavana ja josta mulla niin kuin on traumaattisia kokemuksia, niin hän sanoi, että niin kuin, asettele pöydälle esineitä. Jos vaikka nyt sanotaan, että niin kuin mä olin jossakin tilanteessa, missä oli ihmisiä, niin tässä on nyt vaikka niin kuin minä, tässä on joku niin kuin toinen ihminen ja tässä kolmas ihminen. Ja nyt niin kuin mieti sitä tilannetta sillä lailla, että mitä siinä nyt oikeastaan tapahtuu, että nyt mä oon niin kuin ulkoistanut ne kokemukset nyt näihin esineisiin. Ja nyt kun mä vaihdan niin kuin fyysisesti paikkaa, niin hän niin kuin sanoi, että mieti, niin kuin, että miltä nyt se tilanne näyttää, kun mä vaihdan, niin kuin, kun mä menen kauemmas tai kun mä menen lähemmäs, kun mä siirryn yläpuolelle, niin miltä se tilanne nyt näyttää. Ja tämä kuulostaa ehkä ihan hullulta, mutta niin kuin tämä oikeasti niin kuin auttoi mua jotenkin niin kuin käsittelemään sitä tilannetta ihan toisella tapaa. Ja sitten hän sanoi, nyt kun mä vaikka menen nyt niin kuin fyysisesti kauemmas siitä tilanteesta, niin nyt se näyttääkin paljon pienemmältä. Että nyt se ei enää olekaan niin kuin niin iso se asia. Ja sitten taas kun mä kerroin mun terapeutille, että niin kuin mä sain niin kuin tämän vuoden alussa semmosia niin kuin ihan hallitsemattomia itkukohtauksia, että niin kuin yhtäkkiä vaan niin kuin mä saatoin ruveta vaan itkemään ja mä vaan niin kuin itkiä ja sitten se niin kuin vaikutti tosi pahasti mun niin kuin opiskeluun ja työhön ja kaikkeen tällaiseen, niin mun terapeutti kysyi multa, että niin kuin, mikä se on se tunne, joka niin kuin aiheuttaa sen itkemisen. Ja sitten mä pysähdyin miettimään, ai niin, että niin kuin mistä se oikeastaan tulee. Eli hän niin kuin ohjasi mua tunnistamaan niin kuin, mun tuntemuksia. Ja sitä kautta niin kuin asioille tuli nimi. Eli niin kuin ne lakkas olemasta sellaista ahdistavaa mössöä ja massaa ja hämärää, vaan niistä tuli niin kuin tunnistettavia. Ja silloin kun mä tunnistan jonkun ilmiön, niin silloin sen jälkeen mä pystyn käsittelemään sitä. Ja sittenhän taas mulle opetettiin ihan semmoisia niinku konkreettisia harjoituksia, että niinku miten hallita nyt niinku ahdistuneisuutta. Esimerkiksi yksi, joka oli tosi hyvä mun mielestä, oli semmoinen, että mulle sanottiin, että mieti, että sulla on tässä niinku laukku. Ja nyt sä laitat sen laukun sisään ikäviä muistoja. Sitten sä laitat sen laukun kiinni. Ja sä raahaat sitä, se saattaa tuntua niin kuin tosi painavalta se laukku. Sä laitat sen varastoon ja laitat oven kiinni. Ja nyt niin kuin ne ikävät muistot on siellä. Ja jos mä haluan tarkastella nyt niitä muistoja, niin mä voin mennä sinne varastoon ja avata sen laukun. Ja sit mä voin katsoa niitä muistoja. Mutta et ne ei ole niin kuin läsnä koko ajan. Ja toinen, mitä mulle sanottiin, oli se, että niin kuin, kirjoita ikäviä tunteita paperille. Sido se paperi kiven ympärille ja heitä se kivi jokeen.
ja kaikkea niin kuin tämmöisiä. Nämä kuulostaa ehkä tällainen niin kuin ihan hulluilta, mutta niin kuin, kun tällaisia oikeasti alkaa tehdä, niin ne alkaa oikeasti auttaa. Ja nyt sitten kans yksi juttu, mistä mulle on ollut tosi paljon apua, on ollut semmoinen appi kuin Headspace. Ja se on semmoinen, missä on niin kuin tämmöisiä ohjattuja meditaatioharjoituksia. Ja nyt näissä harjoituksissa aina niin kuin painotetaan sitä, että niin kuin tässä ei pyritä muuttamaan yhtään mitään, vaan tässä pyritään hyväksymään asioita. Eli niin kuin jo niin kuin lähtökohtaisesti niin psykoterapiassa ei niin kuin pyritä muuttamaan sua yhtään mihinkään, vaan siellä niin kuin pyritään niin kuin ymmärtämään asioita ja hyväksymään asioita. Eli jo lähtökohtaisesti nyt tämä niin kuin psykoterapia on niin kuin, niin siis jo lähtökohdiltaan täysin eri asia kuin nyt tämmöinen uskonnollinen eheytymisterapia. Ja lisäksi kun mä oon nyt käynyt näiden terapeuttien luona, niin he ei ole koskaan niin kuin moraalisesti arvottanut yhtään mitään. Eli he ei ole arvottanut mun kokemuksia eikä myöskään muita ihmisiä. Et he ei ole niin kuin koskaan sanonut, että joku mun tunne tai mun kokemus olisi pahaa tai väärin tai oikein. Tai vastaavasti he ei ole koskaan niin kuin sanonut, että joku ihminen, kun hän on nyt sanonut mulle sitä ja tätä ja totta tai kohdellut mua niin ja näin noin, niin he ei koskaan sano, että se ihminen on paha ja väärä ja miksi nyt hän sanoi noin ja kauheeta. Ja, et he ei niin kuin ota koskaan kantaa yhtään mihinkään, vaan he ainoastaan niin kuin kysyy multa tarkentavia kysymyksiä, että no miltä susta tuntui, kun se ihminen sanoi noin? Miksi sä niin kuin ajattelet, että se ihminen sanoi noin? Miksi sä ajattelet, että se ihminen ajattelisi jollakin tapaa? Eli niin kuin tämä niin kuin psykoterapia on todella, todella neutraalia. Ja mä oon niinku miettinyt, että voitaisiinko me kehittää semmoinen terapia, jossa niinku ohjattaisiin ihmistä käsittelemään nimenomaan hänen niinku sukupuolikokemusta tällaisista lähtökohdista, ja voisiko se auttaa. Ja nyt niinku tällaista terapiaa ei tällä hetkellä ole olemassa. Ja on ollut joitakin semmoisia niin kuin asiantuntijoita, esimerkiksi kanadalainen Kenneth Zucker on yksi, jotka on päässyt hyvään alkuun, mutta nyt niin kuin transaktivistit on niin kuin pyrkinyt sabotoimaan tätä heidän uraa ja heidän työtä ja saanut jopa niin kuin klinikoita suljettua. Ja tämä on mun mielestä ihan niin kuin hullua, siis jos henkilö voisi jonkun terapiatyöskentelyn avulla oppia hyväksymään hänen niin kuin fyysisen todellisuuden, niin se on vain hyvä asia. Ja muihin hyvin vaikeisiin häiriöihin, esimerkiksi syömishäiriöihin, niin kuin anoreksia, niin niihin on olemassa terapiahoitoa, joiden avulla ihmiset on niin kuin pystynyt pääsemään yli vaikeista asioista, ja he on niin kuin ja tämän terapian seurauksena niin kuin se häiriö ei enää hallitse sen ihmisen elämää. Ja siis jotkut anorektikot on sanonut, että anoreksiasta ei ole mahdollista parantua, vaan se on mahdollista niin kuin hoitaa oireettomaksi. Eli olisiko meidän mahdollista hoitaa nyt niin kuin sukupuolidysforiaa tällä tavalla, jotta niin kuin, ihmiset ei enää niin kuin kokisi halua mennä nyt tämmöisiin niin kuin tosi radikaaleihin hoitoihin. Ja siis mitä me nyt tiedetään noista niin kuin detransitioituneista ihmisistä, niin heistä moni on tunnistanut, että se heidän transkokemus on tullut niin kuin traumoista. Et ihmisen mieli on tosi monimutkainen, että se voi reagoida hyvinkin niin kuin oudoilla tavoilla niin asioihin sillä lailla, että ihminen ei itse ole niistä tietoinen. Ja nyt, että niin kuin tieteen luonne on se, että kun me saadaan lisätietoa jostakin asiasta, niin silloin niin kuin meidän käsitykset muuttuu. Ja tiede on niin kuin jatkuvasti itseään uudistava asia. Ja jos me ei ymmärretä jotakin ilmiötä, niin silloin me tutkitaan sitä lisää, jolloin me saadaan lisää tietoa. Ja silloin taas niin kuin käsitykset kehittyy. Ja nyt niin kuin, miten tämä eroaa nyt vaikka niin kuin uskonnollisista käsityksistä on se, että niin kuin uskonto on jo niin kuin päättänyt, että joku asia on jotenkin. Ja nyt se niin kuin käsitys ei enää kehity. Ja se, että kun me sanotaan, että tämä transasia on niin kuin nykyään jo uskontoa, niin sillä viitataan just tähän. Eli me ollaan päätetty, että asia nyt vaan on jotenkin. Ja nyt kun me, ja siis sitten kun tulee niin kuin ilmi tietoa, joka nyt
on ristiriidassa tämän aiemman käsityksen, eli uskomuksen kanssa, niin nyt sitten niin kuin tulee voimakas reaktio, että ei. Ja niin kuin pyritään pitämään kiinni nyt siitä niin kuin vanhasta käsityksestä ja ollaan niin kuin kyvyttömiä ja haluttomia niin kuin muuttamaan sitä käsitystä. Ja nyt siis mitä tulee niin kuin moniin transsukupuolisuutta koskeviin asioihin, esimerkiksi nyt se aivoteoria on yksi, eli siis aivoteoria on se, jonka mukaan niin kuin transkokemus syntyy siitä, että sun aivot on lähempänä vastakkaisen sukupuolen aivoja kuin mitä sun niin kuin oma sukupuoli on. Mutta tästä niin kuin, on ristiriitaista tietoa, että niin kuin on olemassa sellaisia tutkimuksia, joiden mukaan niin kuin, transsukupuoliseksi itsensä kokevien ihmisten aivoissa olisi jotakin poikkeavuuksia, mutta on myös olemassa sellaisia tutkimuksia, joiden mukaan niissä aivoissa ei ole eroa. On olemassa sellaisia tutkimuksia, joiden mukaan niin kuin sukupuolen sisällä voi olla enemmän eroavaisuutta kuin, niin kuin sukupuolten välillä. Eli mitä tämä tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole nyt niin kuin asioista tieteellistä konsensusta, eli niin kuin yhteisymmärrystä. Ja mitä se tarkoittaa? No sitä, että me tarvitaan lisää tutkimustietoa. Eli niin kuin mä oon peräänkuuluttanut sitä, että nyt tätä niin kuin transilmiötä ja transkokemusta pitäisi tutkia enemmän. Ja niin kuin mä en nyt ihan niin kuin ymmärrä sitä, että miksi ihmisillä on tämän asian kanssa nyt ongelma. Kun jos jotakin ilmiötä ei ymmärretä, niin totta kai niin kuin tieteessä sitä pitää tutkia. Ja jos meillä olisi enemmän ymmärrystä, niin voitaisiinko me nyt käyttää sitä uutta ymmärrystä nyt jotenkin niin kuin tämän niin kuin transkokemuksen kohtaamisessa hyväksi? Et voidaanko me nyt käyttää sitä tietoa auttamaan niin kuin tämmöisiä niin kuin sukupuoliahdistuksesta kärsiviä ihmisiä? Et niin kuin mun mielestä niin kuin tämä koko keskustelu tämän niin kuin transkokemuksen ympärillä niin pitäisi muuttua toisenlaiseksi. Ja nyt siis mä oon itse ruvennut käyttämään termiä transkokemus, ei transsukupuolisuus. Koska niin kuin se, että henkilö kokee olevansa vastakkaista sukupuolta, niin se ei vielä välttämättä tarkoita yhtään mitään. Ja nyt tällä mä viittaan ihmisiin, ketkä on katunut transhoitoja tai detransitioitunut niin kuin minä. Tai sellaisia ihmisiä, ketkä on joskus kokenut olevansa transsukupuolisia, mutta he eivät koe enää. Ja tämmöisiäkin ihmisiä on yllättävän paljon. Ja nyt varsinkin niin kuin lasten ja nuorten kohdalla, me ei saataisi vetää mitään johtopäätöksiä siitä, että lapsi tai nuori kokee olevansa jotakin muuta sukupuolta kuin mitä hän on. Ja jos olet koskaan psykologiaa lukenut, niin sä tiedät, että ihmismieli on ihan oikeasti niin kuin tosi monimutkainen asia. Ja niin kuin ihmisen mieli voi oireilla hyvin mielenkiintoisilla tavoilla. Ja tämä niin kuin transkokemus, tämä kokemus vastakkaisen sukupuolen yksilönä olemisesta, niin on niin kuin vaan yksi tämmöinen tapa, millä ihminen voi oireilla. Että tämmöiset kannattaa aina pitää mielessä. Mutta hyvää päivän jatkoa kaikille. On sun koira kaveri ja bailan sunkaan koko päivän.